Täältä tulee jätkä vittu Keskeltä tulee. Meni tonne. Joo. Mä hoidan tätä oikeeta. Siinä keskellä ainakin. Tossa on heti meidän vieressä keskellä. Nyt saattaa... Ei tuu. Meni pois. Se blinkkas takas. Joo, nyt naatti siihen. Ai vittu, se varmaan kuolee. Sillä on burn ja torni. Joo, ei vittu. Teemu nyys! Saatana homo. Äkkisuoja. Tuolla se on tossa nojassa, mä näen sen. Mitä se? Vitun Se revas jonkun hei. Miten se vittu nää lagaa? Mitä vittua? Kato! Vittu se läkkää. Mitä? Minne se meni? Se varmaan revaa noit, varokaa. Se joo revaa, mitä vittua jätkä? Ja kassi! Mitä helvettiä? Joo, noi loikaa ihan vitusti. Mitä vittua? Kaksi superi. All enemies down. Okei, hyvä. Mitä vittua? What? Vittu mikä läksvitseri. Joo.